jarru, betoni, semmosen yhtyyn, nyt pysäsi oikein kuun. 40, sen kuun tuli nyt hämää. Kolmi toikin seitsemän ahdan. Semmosen neljä oli nypyn. Nyt niistä oikein hyvin tosi ahdan. Semmosen kaksi oli nypyn. Jatkuu nyt keskeltä. Semmosen kaksi oli kahden nypyn. Kolmi hyppy oikein kaksi nolla joen. Nyt nyppy oikein peistä liukas tosi ahdan. Semmosen 60. Semmosen neljä oli nypyn ahdan pidä betonit. Kolmit varo, nyt toi kenelle viikon pitkä oli nypyn. Heti heti vasen neljä jarru, jatkuu vasen seiska. Heti oli se viisi oli nypyn, älä rumpu. Kolmit viisi oli nypyn, vasen viisi. Tämä kinnaa, älä kini. Kolmit viisi oli viisi, kinnaa, läpi joen pitkä, älä.